Tosiaan. Nyt kuten kuvasta näkyy, niin mopedi toimii taas. Kuten varmasti muistatte, niin edellisessä videossa niin tällä skootterilla kävi vähän ikävä kohtalo. Tämähän junttas kiinni oikein niinku todenteolla. Mä ajattelin nyt, että mä voisin selittää, mitä siinä niinku kävi, mistä se johtuu. Mä nyt etukäteen varoitan, että tää mitä mä sanoin, mitä tällä on käynyt, se on vaan mun teoria. Se ei oo niin 100% varmaa, että tässä on just näin käynyt, se on just sen takia hajonnut, mutta se nyt on, mitä on mietitty, niin aika monen ihmisen kanssa, niin yhteistuomiolla on päädytty sellaiseen lopputulokseen, että se on varmaan tää tuleva teoria, niin on todennäköisin syy, minkä takia se on hajonnut se mopo silloin. Elikkä aloitetaan siihen alusta. Maapallo alkoi räjähdä jokeen, kelataan nyt parikymmentä miljoonaa vuotta eteenpäin ja jatketaan siitä kohti, kun niin alettiin kasaamaan tätä skootteria. Elikkä se moottori, mikä tässä oli silloin alun perin, niin se ei toiminut tässä. Todettiin, että no ei jaksa ruveta korjaamaan. Nyt, että mä käyn hakemaan 20 toisen mopon, löytyy halvalla kilvetön paperiton, että mä hain tuononan tosta moottoria, rakennetaan siitä sitten uusi toimiva moottori ja rakennetaan tää, tässä mopossa kiinni ollut moottori sitten joskus toisten paremmalla ajalla. Toiveena oli myös vähän se, että se olisi ollut 10-tuumainen moottori, mikä siinä oli siinä mopossa, mikä haettiin silloin sillä 20, mutta se nyt olikin 12-tuumainen ja sillä ei maha mitään. Joo. Sitten todettiin, että nämä lohkot on ihan ok kunnossa ja tässä on varikopat ja kaikki. Me rakennetaan nyt näihin lohkoihin tää moottori. Purettiin se 20 mopo siinä sitten kaverin parkkipaikalla varmaan puoleen tuntiin. Sitten siirryttiin sitten kaverille sisälle sen moottorin kanssa ja aika monen oluttelekin kanssa ja ruvettiin kasaamaan. Se tekniikka mikä siihen tuli, niin siihen tuli se 80 sylinterisarja, mikä mulla oli monta vuotta sitten. Oli tullut jonkun moottorin mukana, tai se oli jossain moottorissa kiinni. Sitten samaisesta moottorista oli toi isoventtiilikansi. Sitten uutena ostoksena oli toi 900 millinen P100 lankikaasari. Ja sitten jonkinnäköinen rosteri oli käydä, se nyt ei mitenkään merkkaa tähän hommaan. Mut joo, elikkä tekniikkana oli nuo kyseessä. Ja sitten siellä oli vakiokampi ajettu, kukaan ei tiedä, luojakaan ei tiedä minkä verran ajettu kampi. Joo, sitä sitten kasattiin se moottori siitä. Ja tässä tulee tää kohta, missä me saatiin tehdä pienenmuotoinen virhe. Elikkä meillä ei ollut siihen 80 mäntään ollut oikeita männäntappia. Meillä ei ollut edes 70 männäntappia. Ja me sitten ajateltiin siinä, minä ajattelin siinä, otan tästä kaiken vastuun itse, koska Pasi oli sitä mieltä, että se ei todennäköisesti tule kestämään. Mä olin sitä mieltä, että no kyllä sen kun ajaa vaan, jos se hajoaa, niin sit hajoaa, sit korjataan motorsporttia. Meillä oli tosiaan nyt kaikki muut osat miinus se männäntappi, niin ei siinä ollut, ja meillä oli kaikki siellä niinku kasausta valmiina ja niin poispäin. Ja ei siinä nyt halunnut ruveta tilailemaan mitään uusia osia, odottelemaan, että se saapuu ja niin poispäin. Ja sitten mikä oli ehkä vähän tyhmää, niin laitettiin se kasaan tällä 50-kuutioisen männäntapilla, mikä on aivan liian lyhyt. Se 50-kuutioisen mäntä, sehän onko se 39 vai 40 milliä se halkasia. Eli se männäntapin halkasia on palttiirallaan semmonen, että muutaman pari milliä vähemmän siinä pitää olla tilaa niille männänsukille. Se 80 mäntä, mitäköhän se olisi? Mun mielestä se on 70 on 47 milliä. Eli 80 on varmaan noin 50 milliä. Niin se on no se on semmoset noin 10 milliä leveämpi se 10 milliä liian lyhyt se männäntappi, eli sentin liian lyhyt käytännössä männäntappi tuohon moottoriin tai sille männälle. Niin siinä sitten fiksuummatkin voi tajuta, mitä mä silloin muutaman kaljan jälkeen tajunnut, että se ei oikein oo hyvä. Kun se männäntapin ura, niin se männäntappi ei mene siellä toisella puolella sinne uraan edes niinku puoleen väliin asti. Niin se ei oo kovin kestävää tämmöisessä kiinalaisessa valussa etenkään. Sehän kesti ihan hyvin muutaman 100 kilsaa. Siinä ei ollut mitään isompaa probleemaa. Se ei pitänyt mitään erikoista ääntä, se moottori toimi just niinku kuuluu.
no ei siinä nyt ihan tehoa ollut kaikkea mitä piti olla ja ei se nyt ihan toiminut niinku kuuluuko. Sehän rätisi ja paukku kuin viimeistä päivää, mutta siis se niinku se ei kolissu kirkattanut mitään, että se niinku teoriassa toimi. Se vaan paukku, mikä johtui ihan toisesta jutusta. Kuten huomaatte nyt, niin ei pauku yhtään, se toimii nyt niinku pitää. Niin siinä kävi sit semmonen homma, että sillä ajettiin se 200-300 kilsaa ihan hyvin. Ei siinä mitään. Sitten siinä tuli ikävä takaisku. Kuten varmaan muistat, mä sanoin aikaisemmin, mulla oli se isoventtiili kansi. Unohdin mainita, mulla oli A9 nokka-akseli tässä, eli jonnejen mukaan kirein nokka mitä näihin saa. Mä oon eri mieltä, mutta niin joo. Ehkä kirein, mutta ei parhaiten toimiva. Niin siinä isoventtiilikannassa, siinä kävi semmonen ikävä juttu, että mulla meni sitä jousilautanen poikki. Mä en tiedä miten se on mahdollista, se on jotain kovametallia. No niinku, se on, sitä ei saa rikki, mutta se meni mulla rikki, en tiedä mitenkään. Jousilautanen on tosiaan se, mikä tulee siinä venttiilijousen päällä. Se on semmonen käytännössä prikka, mikä pitää sen jousen kasassa. Ja sit siihen tulee ne venttiilikiilat. Niin se jousilautanen, se oli haljennut revennyt sieltä ulkokehältä, jonka takia ulompi venttiilijousi oli se oli päässyt sieltä niinku vapautumaan, että se ei enää palautakaan sitä venttiiliä. Siellä oli enää sisempi jousi jäljellä, mikä on paljon pienempi. Ja tämän seurauksena yhtään kovilla kierroksilla ajaessa, niin se ei ole ehtinyt palautua se venttiili sieltä ylös ennen kuin mäntä tulee vastaan. Kyse oli simuventtiilistä. Siellä se oli se venttiili jäänyt liian pitkäksi aikaa auki ja mäntä oli myös sen kierroksi. Siinä kävi ihme, että se ei mennyt poikki se venttiili. Mut joo, siinä sitten hävisi aika näppärästi puristukset siitä, kun siellä tosiaan imuventtiili vuoti isoventtiilikannesta. Tässä kohti ei ollut siis vielä mitään merkkejä siitä muusta moottoriviasta, oli ainoastaan kansivika siinä kohti. Tää tosiaan hajosi silloin Motonetin pihaa. Mehän sitten kaverin Nikon kanssa näppärinä poikina niin käytiin Nikon autolla hakemassa toinen kansi multa kotoota ja parit työkalut, mitä siihen nyt tarvitsi sen vaihtamiseen. Ja vaihdettiin sitten siinä Motonetin pihassa työkaluina meillä oli no siis käytännössä 8 millinen lenkki ja 10 millinen lenkki. Et se onnistuu se kansiremppa niillä työkaluilla. Joo. Sitten tarinahan jatkuu tosiaan tästä sen verran, että siellä laitettiin se vakiokansi kiinni. Ja mulla oli silloin tää nokka, mikä mulla on nyt tässä kiinni. Elikkä mä en ihan sitä varma mikä tää nokka on. Tää ei ole vakionokka, mä oon tän verran vakionokkaa. Tässä on huomattavasti isommat nokat kuin siinä. Ja tää ei myöskään ole se A9, mulla on myös se, mä oon verrannut siihen. Tää on mun nokat on vähän erilaisella profiililla ja tässä ei ole ihan niin jyrkkä nosto. Mut joo, mä laitettiin tää nokka silloin siihen kiinni ja vakiokansi ja sitten 80 pytty. Ajettiin, mopo lähti käyntiin, ei mitään, se toimi oikein hienosti. Siinä oli enemmän voimaa mitä se isoventtiilikanni A9 nokan kanssa. Ja se ei paukkunut ja rypeltänyt ja niin poispäin, se toimi paljon paremmin. Mut sitten sillä päästiin ajamaan sitä Vantaamon motorilla C-suoralle asti. Vähän ne C-suoraa siellä, kun kone pitää mutta ihme sirinää tai semmoista vähän erikoista ääntä. Vähän tästä naputusta ehkä enemmän. Sitten siinä mietittiin hetken aikaa, että mikä helvetti tuo naputus on. Todettiin, että me ei muuten taidettu kiristää noita. Mä vaan tarkistin noi venttiilivälykset, mutta mä en tarkistanut, että onko ne kireellä, koska ne oli venttiilivälykset oli tsäkällä oikein. Niin mä en tarkista, että onko ne kireellä ne mutterit, mitkä pitää sitä säätötappia paikallaan. Avattiin sitä venakoppa, ruvettiin tarkistamaan sitä kireyttä, että kyllä nämä on kireellä. Pakoventtiilissä on ehkä ihan snadisti turha iso välys. Säädettiin se vähän pienemmäksi. Ja naputus ei lakannut. Sitten sitä ihmeteltiin jonkin aikaa. Vähän kaiken näköistä kokeiltiin siihen. Ja mä totesin, että no ihan sama, että siis tää nyt käytännössä on jo rikki tää moottori. Että mä nyt käydään nyt ajamassa tää rikki, että saapahan jotain iloa tästä ainakin. No loppu on historiaa. Sen näköistä videota, mitä sitten kävi, kun sillä moottorilla lähdettiin ajamaan tässä mopolla. Siinähän mä en muista mitä kaikkea siinä mun videoklipeillä näkyy, mitä mä otin. Siinähän saatiin lohkoa yhteensä 3 reikää. 3 isoa reikää saatiin lohkoa. Semmosia, no iso niistä oli siellä lohkon takana, se kun on golfpallon mentävä reikä.
Ja sitä meni tosiaan kiertokanki poikki ihan sitä juuresta. Ja sieltä männänpäädystä. Sieltä. Eli no ei juuresta vaan päädystä nimenomaan. Niin se siitä sitten hajosi ja männässä oli jälkiä, kannessa oli jälkiä ja niin poispäin. Mut se, että mitä mä nyt oletan, että mikä tän hajoamisen aiheutti, koska sehän tosiaan toimi alkuun ihan hyvin. Se ei monta sataa kilsaa, ei pitänyt mitään ylimääräisiä ääniä ja niin poispäin. Ja sitten heti kun vaihdettiin se kansi, niin sitten ne ongelmat alko tosiaan. Niin mun teoria tässä nyt on se, että vakiokansi, niin se on pienempi palotila. Huomattavasti pienempi palotila, mitä siinä isoventtiilikannessa tietenkin, koska siinä on venttiilit pienemmät. Isoventtiilikannessa on isommat venttiilit, siinä on pakko olla isompi palotila, että ne mahtuu ne venttiilit sinne. Niin ne oli tosiaan sillä pienemmällä palotilalla. Ja se oli edelleen se sama 80, edelleen samat tiivisteet, sama kansi on todennäköisesti ihan yhtä korkea ja niin poispäin. Niin siinähän on sillä isompi puristussuhde sillä vakiokannella kuin sillä isoventtiilikannella. Jolloinka siellä on tullut isompi paine siellä. Isompi puristus, isompi paine siinä siellä moottorissa. Siellä on ollut korkeampi paine, jonka seurauksena se on sitten rasittanut enemmän sitä valmiiksi jo heikkoa männän tappia tai sitä. Niin tämän seurauksena se on sitten lopulta hajannut. Tuleeko nää tähän reenaamaan ajamista? Oi voi. Pitäis mun etsiä toinen reenauspaikka. Tää ei nyt oo kovin suotavaa. En ainakaan vielä. Katsotaan mitä ne tekee. Mä jään seuraamaan tilannetta. Siitä sitten mopo leikkasi tosiaan kiinni. Siellä tuli ne golfpalloon mentävät reijät ja niin poispäin. Kaampi meni poikki ja syyt ja nämäkin on näillä näkymin selvillä. Tai no ei niitä nyt sen enempää nuotu koskaan selviämään. Tää on niinku paras arvaus mitä voi vaan tulla. Joo. Kelataan siitä sitten, eipä vielä kelatakaan mihinkään vaan siitä sitten, että mitä sieltä päästiin pois, kun se mopo tosiaan oli siellä ja me purettiin se siinä paikan päällä sitten. Ja vaan kun haluttiin tietää, että mitä sille kävi. Todettiin, että joo, tätä ei nyt kyllä ajamalla saa täältä tänään enää pois. Niin Sitä sitten Niko pelasti taas kerran päivän. Aikaisemmin samana päivänä se oli jo pelastanut päivän sillä, että lähti mua heittämään kotia ja takaisin hakemaan varaosia. Sitten tuossa illalla niin tosiaan pelasti päivän sillä, että lähti hakemaan sitten kärryä ja heitti mut kotia. Saatiin mopo sitten pois sieltä C-suoralta.